Anteeksi, mitä? Jere, vasen. Oh! Have an entity. I haven't lost. You have smoke. Yes, you have smoke. I'm not finding the... You really have smoke. Mitä vittua? Täällä on meillä joku kolme ukko. Taisi lähteä pois tai ei. Nää kuoli. Vii vittu jake! Tussuta mun tissi. Oi! Sait. Mitä vittua? Jami, isoi! Siis mikä vitun rundi? Mitä tää pelataan? Ei kun level 9. Vittu se vaan juoksi sieltä toi kolme. Hyvä Erkki. Alaoveli. Mie mitä? Jaki, näit sä toi Hedu? Vittu mikä paniikki. Onks vielä viis? Ei. On. Kaks. Molemmat putket. Miks toinen enää? On putket jäi. Nais. Raikka saa. Vittu. Hansen versus Predator. Ai se oli Hansen. Yksi on 10 HP. Jami. Mä yritin heittää sen silloin kun mä hyppäsin. Mitä? Mitä tapahtui? Miks mulla tuli granaatti käteen? Vika oli kans aalla. Juu. Tänne se voi olla konnos nyt. Se on vaan alla. Mekka! Mitä vittua? Miks se juoksi siihen? Ota nyt se ase käteen ja keskityn loppurundiin, se oli tulos aalta. Mitä takaa? Poke! Mui vittu. Pommi osi. Pommatake, mä menen tääs. Moi. Se on edelleen yhä täällä. Ylhää edelleen yhä. Ah vittu. Se ylä jää. Sortti tulla. Vähän mennyt häviä. 45 sekkaa ne holdaa terrorampiin. Joo. Ai. Mini. Yksi vielä. Osuit siihen. Sait yksi. Sait. Lähellä. Joku tappoi. Okei. Ei, kun se ampui sen kaveriin selkään. Niin se ampui. Sulla on bändit. Juu. Puol HP. Kolme heikko. Eikö ne kaikki on vain sotte? No niin. Voi skope uspil.
Tuo vihu. No niin. Ei vittu. Mä menen B, mä menen B. Meneekö me B? Konnu Jere, vittu sä oot. Sä tulee B:lle se yksi, Konnu. Alo, Konnu molemmat. Tuli ulos. Aika kringehedu oli. Jere, heitä nyt vähän jerryä äijien kanssa. No niin, siis pitääks ottaa turvaa. Mitä on varaa puolettomia? No niin, vittu. Lobbus oli sää. Yks tää rokat oli? Ihan yks. Aja valoista. Mitä kuole? 69 tehty sen laatikon takia. Putti toi. Putti vika. Asaitti. Osuttu 4-4. Miks se toi kuollu? Mä tinkkasin sitä 3 kertaa ton pitun laatikon läpi. Hallelujaa! How's hot snur snur? Vittu jumis. Tuiks ton pihaus? Ei kukaan heittää mua naatille. Mä oon 20 HP. Ulko, ulko, ulko! Ramppi. No tos on vittu! Kukkuu. Mene. No niin. Pääsikö vammat haassi? Koko ajan. Ket etsii punaisen pää? Jere, onko se paikalla koko ajan? Ket etsii punaisen pää? Ket etsii punaisen pää? Mikä vittu on punainen? No se puoli. Vittu siinä on kitit sun naamas, vittu. Mitä mä voin... Ei. Hei mä nyt ostan ja sit kun kävelee päällä, niin saa. Tuoraan sitä. Sitä ei tarvi nähdä, että se voi ottaa. Vittu sä jäät ja me. Miks sä sanoit noin? Miks pitää puskea joka rundi? No kiva, se on mökemmökön nurkka. Noniin. Säästä se on. Tulee oikeat. Ota snipa. Mulla on wall hacker. Ota snipa. Mikä snipa? Ei hitto hukku johonkin, ei tiedä mihin meni. Oho. Oho. Reportatkaa jo. Ole aika aggressiivinen lähestymässä. Joo, sori Jake, ei kai meillä tuu mitään riitaa. Tästä olet saa se. Mä en muista mitä tapahtui. Tässä pihalla. Pliäit. Oi, mä oon laapassus taas, eiku vaan. Oon laapassus. Hyvä huomio. Eiku Pekka siis, sori. Ei tarvitsis asee. On tässä. Ei oo alhaa. Eiku mitä? Sori. Jekku. Selvä. Käskö sun peli? Oho. Ikkunat tippu. On kaksi kertaa tehty. Sortti vika. Otappa kiinni. Nice. Mä ota. Nyt perä pääkin, se on kuollut. No, hyvä vaan, tää pitää purkaa. Mä voin purkaa vielä. Älä enää. Paula. No niin, vittu! Karakkeli, to. Short. Okei. Pommi monsteri. Tai pommi saada. Heaven. Oi, se, ei. Midis yks pommi
etupoilu. Ei vittu. Se on 40 HP.